Mä uskaltaisin väittää, että meillä jokaisen löytyy elämästä vähintään yksi kohta tai kokemus, jolloin me on koettu jotain vahvaa elämystä ja siihen liittyy jollain tavalla taide tai kulttuuri. Se voi olla ihan mitä vaan, tanssia, musiikkia, teatteria, leffoja, hyvä kirja, mitä tahansa. Me puhutaan tänään taiteesta, mitä se taide on tai mitä sen tulisi ehkä tulevaisuudessa olla. Voiko taiteella vaikuttaa tai voiko taide jopa muuttaa maailmaa? Mulla on tänään aiheesta keskustelemassa kanssani tanssi ja koreografi Hanna Broterus. Tervetuloa. Kiitos. Mennään suoraan asiaan. Mä luin jostain, että sun äiti ei päästänyt sua lapsena oopperan balettikouluun. Pitääkö tämä paikkansa? Tämä pitää paikkansa. Mä oon kyllä itse asiassa luvannut mun äidille, että mä en enää koskaan soimaan tästä. Mä oon ollut siitä aikanaan niin katkera, mutta nyt kyllä ihan oikeasti koen, että olen antanut sen anteeksi. Että se on ollut vaan tehnyt sen mutkan mun elämään, että mä en saanut jatkaa balettia 11-vuotiaana, kun pääsin oopperaan, vaan sitten palasin tanssin ääreen vasta 17-18-vuotiaana. Okei. Okay. Mikä oli äidin syy, miksei balettia? Se varmasti oli semmoinen niin kuin turvallisuuden joku niin kuin toive, että tyttäreni valitsisi turvallisen elämän. Ja taide ei edustanut sitä. Taide ei edustanut. Ja se sana oli, että me, siis mun isän kanssa, että he ei toivoneet musta bohemiataiteilijaa. Mutta toi on aika semmoinen yleinen. Mä kuulen itse tota aika paljon vieläkin esimerkiksi, kun kiertää kouluissa ja kuuntelee, kun nuoret pohtii, että mitä ne rupeaisi tekemään. Niin yllättävän monella esimerkiksi tuntuu, että ne on vähän niin kuin suhteessa kotiin jotenkin sellaisessa, että sieltä annetaan jotenkin se kuva, että jos nuorta kiinnostaa taide, niin se ei ole ehkä välttämättä hyvä juttu. Jos on se palo tehdä taidetta, niin sit se on. Mulle sanoi yksi pyörätuolissa istuva 70-vuotias rouva kerran. Hän pystyi liikuttamaan vaan vähän kättään, että saisi sen tuolin niin kuin liikkumaan ja vähän päätään ja silmiään. Hän sanoi mulle, että Hanna, mä olen tanssija. Ja se oli ihan mielettömän koskettavaa ja niin kuin opettavaista, että näin se on, että se mitä, minkä me syvällä tiedetään vaan, niin se on totta. Sä oot tehnyt tai teet paljon niin kuin koreografina töitä hyvin erilaisten ihmisten kanssa, jos näin voi sanoa, tai ihmisryhmien kanssa. Sä oot tehnyt ainakin nuorten kanssa ja myöskin turvapaikanhakijoiden kanssa. Miten se on niin kuin tullut sun tavaksi tehdä tai osaksi sitä? Mä oon halunnut taistella tämmöistä ikärasismia vastaan. Mun mielestä se on ärsyttävää, että ihmiset lokeroidaan sen mukaan, minkä ikäisiä me ollaan. Ja mä jotenkin ajattelen, että me ollaan niin kuin keski-iässä aika kadoksissa itseltämme. Mutta sitten niin kuin lapset ja vanhukset on kauhean viisaita. Heissä on joku semmoinen niin kuin tässä hetkessä olemisen taito. Ja niin kuin, ei ole mitään syytä, miksi mä en jakaisi itsestäni. Mutta meillä, jotka ollaan täällä niin kuin kehän ulkoreunalla, mä ajattelen, että elämä on tämmöinen niin kuin ympyrä, niin helposti on ajatus siitä, että mä en tarvii ketään ja mä pärjään ja mä haluan siihen pyrkiä. Ja sellaista kaikkea niin kuin jotenkin ihan hullua, kun me ei kuitenkaan pärjätä yksin. Kerro vähän tuosta kehollisuudesta. Mä oon kuullut sun joskus siitä puhuvan jonkun verran. Sä teet itse tietenkin työtä kehollas, että se on sulla niin kuin väistämätön osa ehkä sitä niin kuin arkea ja jokaista hetkeä vahvemmin kuin sitten ehkä jollain toisella. Mikä sun mielestä on meidän suhde kehoon tai mikä se tulisi olla? No se on vaikea sanoa, mikä on meidän suhteemme kehoon, koska jokaisen se on hyvin henkilökohtainen tietenkin. Mutta mulle itselle on ollut niin kuin kova isku oli se, kun mä menetin mun pikkusisko 5 vuotta sitten, hän kuoli rintasyöpään. Ja hän oli vaatesuunnittelija, hänellä oli ihan valtavasti vaatteita ja kenkiä, kaikkea niin kuin kaunista, jota hän oli kerännyt koko elämänsä ympärilleen. Ja sitten niin kuin nähdä ihan tosi läheltä se, että mitään sä et saa tähän mukaan. Ja keho on ainoa, joka on siitä niin kuin syntymästä siihen viimeiseen hengenvetoon, niin se on se meidän, joka me omistetaan. Ja myös joka on musta niin kuin tärkeää nuorille ja lapsille tuoda se, että se keho on sun oma ja että oppis kunnioittamaan sitä ja sen rajoja ja niin kuin erityislaatua. Mites sitten se viereinen keho? Niin, ja viereistä keho, kohtaa. Kyllä. Niin. Mutta siinäpä se onkin jo se niin kuin hienous tässä elämässä. Mä ajattelen, että toisen ihmisen kohtaaminen on kaikista hienointa. Ja se on niin kuin, se on taidetta, koska siinä tapahtuu niin kuin asioita, jotka ne on kauniita ja ne sen jälkeen sä et ole enää sama, jos sä katsot toista ihmistä silmiin. Onko sulla jotain sellaista, nouseeko mitä sä oot erityisesti oppinut, kun sä oot tehnyt näiden
erilaisten ihmisten kanssa töitä ja rikkonut ikärajoja ja ammattilaisuuden rajoja ja kulttuurirajoja. Ehkä semmoinen keskeinen asia on se, että mä ajattelen, että jos ei me niin kuin tunteen tasolla koeta jotain, niin me ei muuteta mitään. Et se on mun mielestä se, miksi taide on todella tärkeää. Et niin, että se jotenkin niin kuin läpäisee. Se läpäisee kaiken ja se läpäisee, niin kuin se menee yli sanojen ja kaiken tämmöisen. Sen mä oon nähnyt monta kertaa. Mm. Se on mielenkiintoista. Mä itse jotenkin ajattelen, kun mulla on tausta näyttelijänä. Niin, ja taide on ollut aina tosi rakas ja iso osa sitä omaa elämää, identiteettiä. Mm. Ja sitten se oli ehkä myös jonkinlainen luopumisen paikka, kun päätti pyrkiä tavallaan politiikkaan. Tai piti käydä niin kuin sellainen keskustelu, että onko mä valmis tavallaan niin kuin katsomaan asioita jonkun toisen linssin läpi ja päästään irti siitä, mikä mä olin niin kauan ajatellut, että on se mun ikään kuin menolippu parempaan elämään tai pois tästä kavalasta teiniöstä tai mitä se niin kuin tavallaan milloinkin oli. Niin. Että se oli kauhean iso niin kuin jotenkin se siirtymä. Mutta sitten mä huomasin, kun mä oon politiikassa, niin mä jotenkin tajuankin, että se on ihan sitä samaa asiaa. Niin mä ajattelen kanssa, että niin kuin politiikka, eikö se ole just sitä muiden ihmisten asioiden niin kuin auttamista ja järjestelemistä. Mm. Mikä sun mielestä on, niin kuin, voiko taiteelle asettaa jotain tehtävää? Mä ajattelen, että taiteen tehtävä on herättää keskustelua ja avata silmiä ja tuoda nimenomaan niitä elämyksiä ja sitä niin kuin emotionaalista tasoa. Et taiteen tehtävä on myös ärsyttää ja tota niin kun provosoida. Mm. Ihan loppuun vielä. Mihin sun mielestä taidetta tarvitaan? Mun mielestä taidetta tarvitaan siihen, että yhden ihmisen maailma voi muuttua. Me ei voida taiteella muuttaa koko maailmaa, mutta yhden ihmisen koko maailma voi muuttua sen kautta, että me nähdään toisemme, kuullaan toisemme, kosketetaan toisemme. Kiitos Hanna keskustelusta. Ja katsojille, niin jos meidän keskustelusta heräs ajatuksia, kommentteja tai kysymyksiä, niin laittakaa sinne YouTuben kommenttikenttään kysymyksiä, kommentteja tulemaan. Samoin myöskin Twitterissä, Facebookissa mun nimellä Jani Toivola, niin mä teen loppuviikosta vastausvideota ja käyn läpi teidän kommentteja ja kysymyksiä. Kiitos. Kiitos.